Jesse, joukkuetreenit on pyörätetty nyt virallisesti käyntiin. Miltä se tuntui jäällä? Ekaksi varmaan pitäisi vastata, että ihan hyvältä, mutta nyt on ensimmäiset vedetty. Onko se aina tällaista? No, onhan se joka kerta, kun alkaa luistelee, niin tuntuu vaikealta, mutta jos mä ajattelen itteeni, niin aika heikko taso yleensä tässä kohtaa, niin olen tyytyväinen omaan suoritukseen, että pystyn olemaan lähellä niinkö alapäätä. Viime viikolla palattiin jo tänne Hartwallille ja päästiin käymään jäällä päivittäin ja saatiin hyvä tuntuma siitä, niin nyt on helpompi aloittaa tällä viikolla. Pääsi tutustua, katsoa vähän kamoja tänään, sitten ruvettiin rähisee tuon jäällä. Mitkä asiat on sulle erityisesti tärkeitä tässä ekojen viikkojen aikana? No, pysytään terveenä ja laitetaan kroppaa valmiiksi pelejä varten. Haetaan vielä sitä tuntumaa ihan tuohon jäähän ja kiekkoon ja kyllä se tästä aika nopeasti tulee, että kyllä mä veikkaan, että jo tällä ekalla viikolla alkaa tuntua paremmalta ja yritetään parantaa koko ajan. Hyvältä näytti, että into on kova niin kuin aina tähän aikaan vuodesta ja kova viikko edessä ja mennään silti suunnitelman mukaisesti ja askel kerralla. Niin kerro vähän, mitä näissä ekoistreeneissä nimenomaan kundeilta haetaan? No viime viikko oli jo jätkillä semmoinen sisäänajoviikko, että tavallaan nivuset pitäisi olla sisään ajatut ja nyt haetaan paljon toistoja, että mennään ihan tuolla henkilökohtaisella tasolla ja sitten pikkuhiljaa siirrytään sitten tuonne viisikkotasolle, mutta paljon toistoja. Selvästi suomalaisimpi joukkue ja mun mielestä niin hyviä hankintoja ollaan saatu, että siis tosi hyvä joukkue, mutta aika pitkä matka on niin kuin sinne kevääseen, että paljon tarvii tapahtua ja paljon tarvii tehdä töitä ja toivottavasti pystyttäisiin pelaamaan paremmin kun ollaan edellisellä kuudella kaudella vedetty. Tässä on tosiaan nyt viikon verran oltu yhdessä. Millainen meininki tuolla kopissa? Onko uudet jätkät päässyt hyvin sisään siinä? Hiljasta siellä vielä on, että katsotaan mihin se muodostuu. Mut sä oot siellä. Niin, mut mä oon nyt yrittänyt siinäkin vähän muuttaa, että olisi vähän rauhallisemmin, mutta katsotaan nyt. Tosi paljon tuttuja jätkiä, että tosi kiva olla tullut tähän näin ja puhua suomea. Ja On ollut kyllä hyvä fiilis tuo. Kerro vähän, kuka näytti jäällä erityisen hyvältä tänään. Kyllä mä sanoisin, että tuo Make, Hännikäisen Make, niin kyllä näyttää aika vahvalta, että vaarallisen näköistä meininkin jo ekoisreeneissä, niin voi olla kova uhka kaudella. No, Hännikäinen pakko nostaa aina, mutta se nyt näyttää aina hyvältä. Niin. Jokerikortti on kausikorttisi. Ensi kauden jokerikortit ovat nyt myynnissä. Varaa parhaat paikat osoitteesta jokerit.com.